Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa on arvostelussa Adam Sandlerin ja Jennifer Anistonin tähdittämä jatkoosa muutaman vuoden takaiselle Netflixin murhamysteeri-elokuvalle. Eli nyt arvostelussa murhamysteeri 2, eli Murder Mystery 2. Näin hienosti englantia taittaen. Öö, meikäläinen on pitänyt Sandlerin leffoista aina siitä asti, kun joskus junnuna nähnyt Happy ja, ja, ja ne muut vastaavat Ysäri Sandler leffat. Öö, nykyään mies tekee kuitenkin melko huonoja tai jopa todella huonoja ja tylsiä komedioita. Öö, joskin ihan hyviä draamaleffoja. Öö, mutta niitä kaikkia komedioita ei niitä oikein edes jaksa vaivautua katsomaan. Varsinkin kun hän nykyään tekee siis tosiaan Netflixin kanssa yhteistyötä, joten ää, kaikki leffat tai ne, hänen komediansa tuntuu olevan sellaisia ää, yksi hailee Netflix-leffoja. Jennifer Anistonista taas en on pitänyt aina frendeistä asti, ja monia hänen leffojaan on tullut katseltua. Niitä on hyviä, ja no, osa on vähän ei ehkä niin hyviä. Katson kuitenkin silloin sen ensimmäisen Murhamysteerin leffan, kun se tuli Netflixiin 2019. Ja vaikka se olikin melko ehkä tylsä ja mitään sanomaton, niin päätin sitten jostain syystä tämän jatkoosankin katsoa. Tai no, kyllä nyt syyn tiedän itse asiassa, meikäläisellä oli oksennustautia. Jotain teki mieli katsoa, mutta ei jaksanut oikein keskittyä kunnolla mihinkään, niin ajattelin, että hei, Adam Sandleri, sitä voi aina katsoa. Toki meikäläistä varoitettiin, että tämä jatko-osa on huono. No, miten sitten on? Onko tämä niin huono, mitä pelkäsin? No, on. Siis tämä on just, just niin tylsä ja huono ja täysin tarpeeton jatkoosa, Oikeastaan melko tarpeettomalle leffallekin. Öö, tässä kakkososassa Nikki ja Aubrey Spitz eli Sandler ja Anistonin hahmot. Ne on, niillä on tämmöinen oma etsivä toimisto. Öö, sillä menee hiukan heikosti, vähän niin kuin Avioliitollakin menee vähän heikosti kun on yhteinen työ ja vapaa-aika ja näin, niin ei sitä aina jaksaisi toista katsella. No kun heidän yhteinen ystävänsä Maharatsa on menossa naimisiin, niin he pyytää sitten spitsejä mukaan, mikä on sitten samalla tällaista luksuslomaa, koska tämähän on hieno, reissu siellä jossain ulkomailla. En nyt kuollakseni muista, missä maassa se oli mihin he sitten lähtivät leffassa, kun mennään useampassakin eri maassa. Ja sitten he lähtevät sinne reissuun, vähän lomailee häihin ja näin, mutta yllätys, yllätys, sitten taas tapahtuu jotakin ja spitsien etsivätyötä tarvitaan. Ja sitten alkaa tämmöinen, tämmöinen, no, tylsä, mukahauska kohellus, mikä ottaa paljon mallia vastaavista tällaisista murhamysteerileffoista, ehkä vähän poirot maista menoa, vähän pondeista ja tällaista action, action menoa, mutta kaikki oikeastaan aika tylsää. mikä ei niin kuin, oikein niin kuin jaksa naurattaa. Öö, Tämä on niin tylsiä ja huonoi Sandlerin Netflix-leffoja, komedialeffo, mikä oikeastaan kaikki samanlaista ei oikein, ei oikein lähde mihinkään. Ja kun ensimmäinen osa oli jo tylsä, mitään sanomaton, eikä kauhean hauska, niin, niin nyt ei ole edes lähellä sitä ykkösen tasoa. Hauskuutta ei saada raavittua oikein millään, oikein mistään. Sandler tekee täysin samanlaisen roolin, mitä hän on tehnyt aina, koko uransa aikana, täysin samanlainen hahmo, mutta kun ei sekään jaksa enää naurattaa. Niin tämä on niin huonosti kirjoitettukin. Tässä ei ole yhtään niin kuin semmoista hauskaa vitsiä oikeastaan. Siis, en tiedä, hymähdinkö jos kunnolla kertakaan. Ehkä kerran. Senifer äh, Jennifer Aniston tekee aika sama roolin, mitä hän on monesti tehnyt, mutta ei sekään toimi tässä oikein yhtään mitenkään. Äh, sivuhahmotkin on, ne on tällaisia tyypillisiä Adam Santerin komedialehvojen sivuhahmoja, mutta kun ei nekään naurata. Nekin on nähty niin monet kerrat ja paljon paljon paremmin. Ainoa mikä on ihan ok hahmo, Mark Strong. Hän on tällainen eräänlainen Bond-tyylinen niin kovaakin kovempi etsivä, joka sitten kutsutaan apuun ja hän sitten näyttää ja vähän sitten lyttää näitä spitsejä, mutta sekin on vähän semmoista tyhmää ja tarpeetonta. Mutta lopulta ei se strongikaan siinä nyt niin kauhean erikoinen oo. Öö, eli ei tämä kyllä oikeastaan ole yhtään semmoinen hyvä leffa. Ei, ei, eikä semmoinen, mitä voisi oikeastaan edes suositella kenellekään. Öö, arvosana. No ei nyt ehkä nelonen. Sanotaan 5 kautta kymmenen ehkä just ja just. Öö, se näytti ainakin tyylikkäältä. Siellä on hienoja maisemia. Käydään ulkomaan vähän useissa maassa. Vähän niin kuin bondeissa. Öö, hienosti Hieno, hieno, neljä, neljä kuva, mutta niinku, se on oikeastaan siinä. No, niin. En mä sitä vihannut silti. Ei se ole sellainen, että anna sille neljä kautta kymmenen, koska se on niin, niin. En mä sitä vihaa, mutta en tiedä, miten järkeä sitä on katto. On, onko siinä niinku mitään? Saako siitä mitään? No saa katsottu taas yhden sandler leffa lisää varmaan suurin osa miehen leffoista nähnyt, jopa tyylin kaikki. Joten siinä se, jaa, no en kaikki, väärin sanottu, Taisi just sanoa sen, että en ole nähnyt. Öö, kaikki niitä Netflixin leffoi ei ole tullut katsottu, koska niitä nyt on, ties mitä tullut viime vuosi, mutta sitä aikaisemmat. Ei nyt tätä oikeastaan voi suositella kenellekään. kerro kommenteissa, jos sä oot nähnyt tämän leffan. Mitä oot mieltä? Öö, tai jos olet nähnyt ekan osan, piditkö siitä, etkö toimittaja kakkonen yhtään? Öö, mitä mieltä muuten olet Aram Sandlerista? Tykkäätkö miehen leffoista? Et näyttelijänä Sandler jakaa aina paljon mielipiteitä, osa tykkää, osa ei. Öö, tai oletko nähnyt miehen niitä draamaleffoja, mitä hän on vuosien varrella jonkun verran tehnyt? Ja jos et, niin kannattaa ainakin ne uusimmat, uusimmat katsastaa, öö, Meikäläisellä on arvostelua ainakin toisesta, mitä nyt en tässä taas muista millään nimellä, se korisleffa? ja sitten se Anka Chem, se on todella hyvä leffa, en muista, teinköhän arvostelua, no joo, katsokaa sen kanavalta, ainakin toisesta löytyy arvostelua, ja tutun tapaan, jos katsotte YouTubesta, pistäkää hei peukkua, jos piditte tästä arvostelusta, pistäkää kanava tilaukseen, että aina, koska tulee uutta arvostelua tai uutta sisältöä, YouTuben puolella voi tulla kaikenlaista leffa- ja sarja-aiheesta. Jos haluat fyysisenä ostaa elokuvia, niin suomikassu.fi verkkokauppaan on oiva paikka ostaa fyysisiä elokuvia, DVD, Blu-ray, 4 k Siellä kun käyttää koodia leffa hullu, niin saa 5 euroa alennusta, kun ostaa yli 60 eurolla. Mikäs sen mukavampaa, aina hyvä olla fyysisenä leffat hyllyssä, koska ei ne koskaan tiedä, koska ne sieltä suoratoistosta poistuu, netti ei toimi tai näin, niin mukava olla sitten mukaan, Mukana semmonen hyllyssä sitten semmoinen äh, fyysinen julkaisu. Ja usein esimerkiksi 4K-tallenteet on parempi, laa, parempi laatuisia kuin suorat toistoissa. Joten jos leffat 4K löytyy, niin ne on usein hyvä hankkia fyysisenä. Tuttu tapaan ota leffa somekanavat haltuun Instagram, Twitter, Facebook-sivusto, TikTok. Meikäläinen tekee TikTokkiin aina silloin tällöin jotain leffa- ja sarja-arvosteluja tai mietteitä, leffa-höpöttelyä. Tule leffa ryhmään Facebookissa, on mukava paikka tuoda kaikkien leffa- ja sarja-fanien kanssa. Siinä voi kuka laittaa tahansa laittaa mitä tahansa leffa- ja sarja-aiheesta sisältöä. Tämän lisäksi sitten nosti kanssa Marvel Podcast Suomea ja puhumme Marvelin leffoista, sarjoista, sarjakuvista, peleistä, kaikkea mitä Marvel on. Löytyy YouTubessa sekä eri audiopalveluista. Peruspodcast-jaksojen lisäksi YouTubesta löytyy esimerkiksi meikäläisen sarjiskokoelmasta, meikäläisen Marvel-leffakokoelmasta juttua, meikäläinen pelaa siellä marvel videopelejä ja kaikenlaista haastattelua ja muuta, joten kannattaa käydä katsomassa. Marvel Podcast Suomi YouTube-kanava. Tämän lisäksi kuuluu Leffomedia, leffomedia.fi on sivusto kaikille leffa- ja sarjahulluille. Siellä on yli 30 sisällöntuottajia, jotka ovat ennen kaikkea leffa- ja sarjafaneja, rakastavat leffojen ja sarjojen katsomista sekä niiden arvosteluja. Sieltä löytyy podcastia, blogia, YouTube, videoita, kaikenlaista leffa- ja sarja -aiheista. sekä sitten vähän videopeleistäkin löytyy juttu, eli kannattaa katsomassa. Eh, kirjoitat sinne hakukenttään vaikka Mystery 2, niin näet, mitä muut ovat olleet mieltä, jos ovat tämän katsoneet ja arvostelleet. Eh, sivustolta löytyy uutisia huhuja, trailereita, trailerin reaktiovideoita, eh, haastatteluja, kaikenlaista leffa- ja sarjaista ja Leffamedia YouTube-kanavalta sitten vielä aimoannus lisää kaikkia leffa- ja sarjaista, joten kannattaa käydä tsekkaamassa sekin. No niin, tämä oli Leffa Podcast tällä kertaa, ei muuta, ensi kertaan. Se on mora